Voi helvetti! Sä tuot tänne kaupungin Alaikäiselle. puutarhaan. Kiivaa. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Pakkohan mun on jotain tehdä. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. No en. No joo, nää talkkarihommat, nää vastaa joskus punttisalitreeni. Almanin pistä, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Taska. Ja höpön. Viititkö ottaa vielä noin Mehumaija. mitkä toit tohon nyt? Nyt turpo kiinni. Aha, ai tekis. Onks sulla... Liika kilon. Vittu. Onks sulla... Lesbot ja homot. Tyttö nyt hiljaa. Onks sulla... Mehu. Ja nyt sinä pidä paska kiinni nyt. Keräätkö ystävällisesti noin... Sokeria 6 kiloa. Halvemmaksi tulisi heittää sinne takalukkoon. Taikavarvu. Keskiviikkona. Mitä, oot sä juovuksissa keskellä työpäivää? En kuole, mutta kuule, Ukko. minäkin oon tehnyt. Koko liha paskaa. Joo, ne on lenkillä. No ei kai. Sä oot pettänyt maaton häntä Heikin kanssa. Iso mies. Sä oot ympäristön... Karvanen. Sinä mies! Seksi Seppo. Mikä Sä oot ison kanssa tuonut siihen, jos... Helvetti. Mä sun kanssas. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kirjoittaa? No kun sä... Mutta raiskajalta. Paraskin puhumaan. Nyt sä hippiä erossa kauheesti. Saatana. Tiedätkö mikä on... Äitis. En tiedä, mutta... Huumeita. Elina. Tietää kohta sinut. Joo.